Tervetuloa kovasti tällä kierroksella. Olen siis Jussi Lehtonen ja koitan jotakin semmoisia vähän erikoisempia asioita saada tästä hautausmaasta ilmi. Tämä on vasta ensimmäinen mun tämmöinen, että varmaan tämä kehittyy tämä opaslaji tässä. Ja aika lailla me joudutaan kävelemäänkin siellä, mutta jos joku väsyy, niin tietysti voi tulla takaisin tai muuta. Mutta koitetaan mennä hitaasti, mitä kovin pitkiä tuota mennä. Mutta haluaisin aloittaa semmoisella kysymyksellä, että arvatkaa, mitä yhtäläisyyttä on Kalevankankaan hautausmaan portilla ja Tampereen teatterilla. Miten se oleellisesti, silloin kun tämä 1930-luvun lopulla tehtiin tämä patsas, tämä portti, miten se liittyi Tampereen teatteriin? Sen suunnitteli juuri Tampereen teatterin johtokuntaan tullut Bertel Strömmer, joka myös suunnitteli sen harjoitushuoneen sinne Tampereen teatteriin. Ja nämä patsaat on tehnyt Gunnar Finne, joka oli kaukasta sukua teatterimies Jalmari Finnelle, mutta hän oli syntynyt noin 12 vuotta aikaisemmin ja kuoli noin syntynyt 12 vuotta myöhemmin ja kuoli 12 vuotta myöhemmin. Ja vielä, että tämä on vielä yksi asia ennen kuin lähdetään. Kun 1880 tämä siirrettiin hautausmaa tänne, niin tamperelaiset ajatteli, että tuleepa kaukaseen paikkaan hautausmaa, voi kauheeta. Kuvitelkaa. Joo. Teatterimuseon tilaisuudet, niin ainakin täällä Kalevankankaalla, niin varmasti tradition mukaan niiden täytyy alkaa tältä haudalta. Tämä me ollaan huomattu sitten tällainen hyvin vähän tuntemattomana pysynyt näyttelijä, joka ansaitsee suuren arvon, eli Aurora Aspegren. Ja tästähän olen kirjoittanut. No ensinnäkin hän oli ehkä tyypillinen näyttelijätär sen takia, että hän ilmoitti ikänsä 5 vuotta nuoremmaksi, mitä se olikaan. Ja kun kirjoitin sitten Aamulehteen hänestä niin kuin artikkelia niin, tai tämmöistä kolumnia, niin kirjoitin, että hän syntyi 1839, mutta olikin syntynyt, että hän oli syntynyt 1844, mutta hän olikin syntynyt 1839. Niin, että hän laittoi tämmöisen, ja se on ihan virallisissa tietosanakirjoissa, on tämä väärä. Ja siitähän nämä sukututkijat sitten Kurussa, josta hän oli syntyisin, niin nostivat aikamoisen niin kuin sitten tämmöisen tiedotuksen. Elikkä näin. Mutta hän syntyi siis, niin syntykö edes Kurussa, kuulemma Helsingissä syntyi, mutta Kurussa, niin nämä usein, ei voi, jos te luette Wikipediaa, te luette tietosanakirjaa, niin välttämättä ne ei ole oikein ne. Niitä täytyy tarkistaa ja siltikin voi olla väärin. Mutta se tiedetään, että Aurora Aspegren, hänen isänsä oli sotilas ja sieltä hän oli Kurusta päin kuitenkin kotosi. Ja hänestä tuli oikeastaan ensimmäinen tämmöinen primadonna, suomalaisen teatterin primadonna. Hän lähti teatterikouluun ja se ensimmäinen teatterikouluun lähtövuosi Suomessa oli 1865. Ja sinne tuli myös semmoinen huomattava henkilö kuin Oskari Vilho. Joo, se aina Vilho Ilmarin kanssa sekaantuu, mutta Oskari Vilho tuli sinne ja he oikeastaan sitten taistelivat, että suomen kielelläkin voitaisiin esittää teatteria. Alun perin he kyllä siis, hän ilmeisesti osasi ruotsia ihan yhtä hyvin kuin suomea, mutta tämä tärkeä asia oli sitten 1869, kun Aleksis Kiven Leija esitettiin Charlotte Raa, niminen, joka ei osannut suomea ei ollenkaan. Mutta hän opetteli vaan sen osan. Ja tästä sitten saatiin idea perustaa suomalainen teatteri 1872 Porissa. Ja tietenkin Carlo Bergbom,
ja sitten siellä oli 7 miestä ja 7 naista. Mutta tietenkin jossakin kirjassa on, että 6 naista ja 7 miestä. Mutta että olkoon nyt näin, kuinka se on. Ja täällä Porissa todellakin he perustivat, niin kuin sanotaan, siinä Otavan, huomakkaa 7 tähden Otavassa, niin perustivat suomalaisen teatterin ja sitten he lähti kiertueelle, niin minnekä he tulivatkaan, eli Tampereelle. Ja Tampereellahan oli seurahuone sitten ja siellä he esittivät etupäässä sitä kirjailijaa, jonka nimisellä kadulla se seurahuone niin kuin nykyään sijaitsisi, eli Aleksis Kiven kadulla. Aleksis Kiven. Näitä muun muassa Margareettaa ja sitten tietysti Leaa ja Kihlausta varsinkin ja näin. Ja hän oli tragedienne, mutta monta muuta asiaa myös näytteli ja sai oikein kovia aplodeja ja muuta. Joku näytelmä kertoi työväen alkoholikysymyksestä, joka oli Tampereella kovin vaikea siihen aikaan. No sitten hän kierteli, hän kävi Joensuussa aika usein ja siellä myös vähän ohjailikin ihmisiä ja kautta Suomen. Ja sitten he perusti vielä uuden, hän meni naimisiin tämmöisen August Aspegrenin kanssa. Siis hänellä oli toinen nimi tätä ennen. Ja tämä pariskunta sitten perusti tämmöisen kiertävän oman teatterinsa, joka vähän niin kuin kilpaili sen suomalaisen teatterin kanssa. Ja tekivät Tampereella muun muassa oikeastaan ensimmäisiä koululaisnäytäntöjä saatiin aikaan ja muuta. He sai sponsoreita, mutta herra Aspegren sai selville, että vaimo olikin vissiin 5 vuotta liian vanha vai mitä. Mutta jätti joka tapauksessa tämän vaimonsa sitten. Ja tämä jäi sitten tämä Aurora yksi ja hänellä oli aikamoinen reumatismi. Ja paljon kaikkia, niin mitä silloin tekee? Hän alkoi opettaa tämmöisiä kuin Hilda Pihlajamäki ja tämmöisiä kuuluisia näyttelijättäriä, joista osa sanoi, että hän oli vähintään Iida Ahlbergin veronen. Vähintään Iida Ahlbergin veronen. Ja hän sitten tosiaan ihan loppuun asti, että sängystä käsin ja vaan niin kuin viittoili tällä tavalla, kun tuli joku semmoinen hieno paikka, niin hän siellä reumaattisilla käsillään viittoili näin. Ja tuli mieleen tästä, kun kerrotaan, että joudun tutkimaan Jalmari Finneä, niin arvakkaa mikä oli, kun Jalmari Finnen aikaan alkoi traktoreita tulla Suomeen. Jaha. Mikä oli niiden nimi? Peltoveturi. Nyt meni peltoveturi tuosta vierestä. Joo, ja hän kuoli sitten aika jännä, että koitan nyt sanoa, siis hänen kuolin aikansa oli 11.1.1911. Siis semmonen. Kun Kalle Päätalon syntymäaika on taas 11.11.1919. Näin. Mutta siinä oli suuri näyttelijätär ja koitamme hänen muistoa vaalia, eikö niin? Mennään seuraavaan. Kiitos. Niin oikeastaan siinä niin kuin ne naapurihaudat, jos niitä katsoo tarkemmin, niin ikään kuin tuo jotenkin mieleen tämän ihmisen. Että esimerkiksi huomaatteko, että tuolla hänen takanaan on Lahtinen. Siellä on Lahtinen oikein sopivasti. Ja vieläpä nummisuutareissa, ainakin Eino Salmelaisen mielestä, niin hänen tärkein tehtävä ei ollut suinkaan nummisuutari Nesko, vaan se oli Iivari. Ja siellä on Iivar Lahtinen, että näin oikein sopii. Ja täällä tulee ehkä joku muukin tämmöinen tuu näyttämään teille, että just sopiva, jos sinne asti päästään. No kaikki tietysti tietää Veikon, siis tässä mielessä hänen tarinansa. No ensinnäkin tämä, jos sanotaan paradoksien kautta, että tämä terveyden perikuva, miehisen vitaliteetin omaava ihminen, niin oli yllättävän usein sairas. Monella lailla joutui taistelemaan, eihän hän päässyt edes, taikka joutunut sotaankaan edes.
Ja hän oli sotilaiden sotilas, hän esittää. Mutta ei hän sodassa ollut. Ei tarvinnut mennä, oli sen verran sairas. Oli siellä Pekonlinnassa, linnassa näin. No, hän oli ollut muun muassa veturissa työssä ja monenlaisissa paikoissa siellä Riihimäellä. Hänen isänsä hän oli työväentalon vahtimestari, jos muistatte. Ja hän sitten pääsi teatterikouluun. No, samaan aikaan meillä tulee joku, joka on ollut sitten samana. Joo. Hänellä oli luokkatoveri siitä, joka jää meidän viimeiseksi. Joka kävi hänen kanssaan samaan aikaan teatterikoulua. Mä pidän jännityksessä. No, ja katsotaan, että kummalla on komeempi tämä. Katsotaan, kummalla on komeempi. No, hän kävi teatterikouluun ja sieltä sitten hän, niin kuin tiedätte, niin oikeastaan tämä meidän profeettamme eli Eino Salmelainen olisi halunnut sieltä Jussi Jurkkaa. Ja joutukin tulikin sieltä jotenkin vähän vahingossa. Tämmöinen vahinko ikään kuin. Jota Eino Salmelainenkin sitten monta vuotta ajatteli, että oli vahinko. Mutta siinä se aina sitten on, että sitä ei tiedä, että hänhän joutui siis varsinaisen teatterikoulun vasta sitten käymään. Tietysti siellä Eino Salmelaisen kanssa, mutta sittenhän välillä, kun nyt tänään me koko ajan pelättiin, että tuleeko sitä ukkosta vai eikö tule. Niin kerron vaan isästäni, että isäni Rauli Lehtonen niin kerran Veikko Sinisalon kanssa näytteli Pyynikin kesäteatterissa Valkoista hevosta. Ja siinä oli semmoiset repliikit, että toinen kysyi toiselta, että minkälainen sää on ollut. Sataa aina ja joka päivä. Ja just silloin hirvittävä sadekuuro, aivan kuin näin. No, arvakkaa, mitä Veikko Sinisalo sitten teki. Alkoi nauraa tietenkin aivan hirvittävästi. Tällä tavalla. Ja, no, siellä hän oli ja sitten hän kuitenkin sai tilaisuuden tavallaan jotakin sitten siinä tuuraamaan oikeastaan. Ja loppu on historiaa sitten, mitä siinä tapahtuu. Ja Veikko oli semmoinen, voi sanoa, hyvin tommonen energislähtöinen ja sisälähtöinen näyttelijä, ei ehkä niinkään älyllinen, vaikka toki hän nyt analysoi roolejaan. Ja hikki. Ja tulee aina mieleen jotenkin, kun mä katson, että tää niinku hikoili tuossa äsken tää kivi, että se oli aina hirveässä hiessä yleensä, kun hän jonkun Macbethin roolin tällä tavalla teki. Ja sitten hänelle tuli tää lausunta, että siinä on Aleksis Kiven tämä Kaukametsä, jossa on 7 4-rivistä säkeistöä, ja hän sitten teki tämmöisiä kaukametsäproduktioita, eli niin kuin muistatte, lausui sitten runoja, etenkin tämmöisiä isänmaallisia. Ja lopulta sitten näitä suuria rooleja oli esimerkiksi Sokrates, että mä ajattelin, että hän niin kuin puhui suomalaista kansanrunoutta. Sitten hän esitti Sokrateesta, kreikkalaista, ja sitten on kuullut, kun hän esittää Raamattua. Niin mitäs nyt huomaatte, jos katsotaan Suomi, Kreikka, Israel. Niillä kaikilla on sinivalkoinen lippu. Että hän oli tämmöisissä sinivalkoisissa niin kuin osissa sitten kovasti. Ja sitten hänellähän oli tämmöinen aika omalaatuinen suhde erääseen näyttelijättäreen, joka myös oli tätä Saloa. Saloa on siinä, eli Sylvi Salonen. Ja he sanotaan, että oli todella, sanotaan, hedelmällinen ja kuinka sanoa, semmoinen näyttelijäsuhde. Niin hehän kuoli melkein samana päivänä sitten. Heidät haudattiin, että ensin haudattiin Veikko siellä tuomiokirkossa ja sitten seuraavana kuin pyhänä, niin Sylvi. Mutta Sylvi on... Sylvi pääsi hautaan ensin. Sylvi pääsi ensin. Ja sitten tuli ne valtavan suuret Veikon hautaan. Niin se oli näin päin. Se oli, juu, korjakkaa heti, jos et muistatte paremmin. Joo. Tosiaan ne ensin. Ja Sylvihän on haudattu Poriin. Sylvi on haudattu Poriin ja hän oli sieltä kotoisin, niin kuin Tuija Vuolekin oli tullut Porista päin. Kuule, mä muistan sen siitä, että Eila sanoi silloin, kun oli Sylvin hautajaiset, jotka oli hyvin kauniita suuret metin
Mutta sitten kun tuli ne Veikon hautajaiset, joka oli koko Tampere, oli niin kuin Veikkoa hautaamassa. Niin. Heillä sanoi, että on se onni, että Sylvi pääsi hautaan ennen, ettei sen tarvinnut nähdä tätä Veikon massiivista hautajaiskulkuetta. Voi kauheeta. Heillä oli vähän sellainen kateellinen, että kumppanissa nyt on parempi. Kyllähän Jalmari Finne puhui itsestään teatterimiehenä ja puhui ensin vähän niin muunnettua totuutta ja näin. Niin hän sanoi, että olen itseeni niin tavattoman tyytyväinen, että en viitsi edes kadehtia ketään. Mutta kyllähän myönsi, että on teatteriväellä helposti kateutta tietenkin. Ei ole niin. Mutta sitten vielä tässä on toinenkin näyttämö taiteilija, eli Veikon poika Jarno Sinisalo, joka oli kapellimestari. Oikeastaan tuli siihen aikoihin, kun Juhani Raiskinen oli Työväen teatterissa kapellimestari ja alkoi sitten enemmän niitä johtotehtäviä, niin vähän niin kuin enemmän sitä tuli Jarno tilalle ja oikein hyvin tulikin siinä. Mutta Jarno, huomatkaa, hän 27. toukokuuta 2006 olisi täyttänyt 50 ja hän 10 päivää aikaisemmin kuoli. Katsokaa, 17.5.56, 27.5.2006. Että niin, hän oli täyttänyt siis sen. Hän oli täyttänyt sen 50. Joo, hän ehti täyttää. Meillä oli perheen kesken 50-vuotias. Joo. Ei hän jaksanut enää. Joo, kyllä. Joo, tällä tavalla. Mm. Näin. Mutta näin. Se siitä. Siirrytään seuraavaan. Mm. Väinö Linna tietysti kaikki tuntee ja tietää nyt suunnilleen, mistä on kysymys. Ja muistan, että kun Väinö Linna haudattiin, niin olin silloinkin opastamassa linja-autossa ja sen linja-auton kuljettajan nimi oli Pentti Niemi. Mikäs tässä on? Tämä Peti on ollut alokas Pentti Niemen. Ja täältä lähdemme kohti tuntemattomia maita. Että hän, niin kuin tämä linja-auton kuljettaja, niin kuin tämmöiseksi Kaaroniksi tuli mulla sitten jotenkin mieleen siinä, kun vietiin. Joo, hän tietysti niin. Kaikki tietää tämän tarinan ja Veikkohan kovasti esitti Väinö Linnan osia. Laurilan Antonin muistamme oikein hyvin ja myös koko Pohjan tähdehän muuten lausui siis tämmöiselle CD:lle tai mikä se olikaan, niin, että niitä kuunneltiin. Ja Linnan puoliso oli Kerttu. Mä muistan aina Tampereen Lyseossa tuo Pentti Kalela sanoi, että en minä siitä Linnasta nyt niin tiedä, että se Pohjan tähden kulmasosakin on kehno. Mutta Kerttu rouva on niin viehättävä, ihan niin kuin Valtarin Marjatta. Ja tällä tavalla se puhuttaja. Ja tämähän on sieltä Urjalasta tuotu tämä kivi sieltä ihan Linnan. Siellä on sellainen Väinö Linnan kierros, jos olette käynyt bussilla siellä ja Noin, eihän tästä nyt sitten oikein muuta osaa sanoa, että ehkä me vielä Väinö Linnan ystäviä ja kilpailijoita tavataan tässä matkalla. Ehkä arvaatte ketä, mutta joo, lähdetään. Kiitos. Kerran satuin olemaan tässä tämän haudan lähettyvillä ja tähän tuli semmoinen koululaisluokka ja tosi vähän semmoisia pienemmän puoleisia koululaisia. Ja sitten lukija sanoi, että tässä sanotaan, että kun taide tulee tarpeettomaksi, on loppu alkanut. Joo, mutta meihän kaikki ei ole tullutkaan vielä, mä en huomannutkaan. Kyllä, tämä varmaan voisi. Joo. Niin kun taide tulee tarpeettomaksi, on loppu alkanut. Ja ne kysyi sitten, että no mitä toi tarkoittaa, että joo, joku on sen kirjoittanut tähän hautakiveen, että no kuka toi on, en mä tiedä, kuka se nyt sitten on. Ja meinasin sitten sanoa, että kukahan se nyt mahtaisi olla, että siis opettaja ei tuntenut, kuka on Saara Hildeen. Ei tiennyt, että kuka on. Että, ja, mutta mä en viittinyt sitten katon niitä niinku nolata sen opettajan auktoriteettia. Ja sen takia oikeastaan tällä teatterikävelyllä pysähtyisin tähän, että teatterikerho
Muistatteko, kuinka tärkeä se teatterikerho on ollut Tampereen teattereille? Ja 1945, kun se maaliskuussa semmoinen yksi opettaja, joka sitten oli 2 vuotta kansakoulussa minun opettaja, eli Toivo Lähdesmäki, sitä oli siinä niin kuin alkamassa, niin heti Saara Hildén oli mukana siinä aktiivisesti koko sen ajan, mitä hän nyt oikeastaan pystyi olemaan. Eli välillä oli talous jo tämmöisessä taloustoimikunnassa siellä ja välillä hallituksen tuossa varajäsenenä ja näin poispäin. Ja vuonna 1960 hän varsinkin lahjoitti suuria määriä ihan valuuttaa tuolle teatterikerholle, josta sitten saatiin tämmöinen arvostelija, tämmöinen rahasto, jossa pyrittiin niin kuin suomalaista teatterikritiikkiä. Ja sitten 2 nuorelle lupaavalle näyttämötaiteilijalle niin annettiin semmoiset pienet stipendit, eli Liisa ja Seppo silloin 1960, niin se saivat silloin semmoisen, että sanalla sanoen teatterikerhoa me nyt muistamme tässä, että tämän yhden edustajansa, että onneksi oli tämmöinen varakas ja hyvin toimelias ja taitava nainen kuin Saara Hildén. Ja toivotaan nyt, että tulevaisuudessa ihan tavalliset peruskoulun opettajakin tietäisi, kuka on Saara Hildén. Sillä tavalla. Joo. Näin, kiitos. Mä oon kiinnostuneen näköisiä. Tässä alkaa nyt tämä pieni tämmöinen mystinen osuus, numerologinen osuus. Tässä on 7 ja lukee 7 ja nyt mennään katsomaan vähän numeroa 7, numero 7 miestä ja no 7 veljestä juu, mutta että mennäänpä katsomaan, tämä on pieni yllätys, että kuka mun mielestä, me nähdään 7 luvun mysteereitä nyt. Tämä numero 7 sen takia tulee mieleeni, että Lauri Viita oli kotoisin 7-lapsisesta perheestä. Hänellä itsellään oli 7 lasta. Ja kun katsotte, niin hän eli melkein päivälleen 7 × 7 vuotta. Te voitte tästä laskea. Ja näin ollen monet kirjallisuustutkijat on oikein pahoillaan, että miksi hän kirjoitti vain 6 kirjaa. Että nyt tuli Kaitselmukselle virhe. Ja sen takia ihan niin kuin väkisin, niin näitä tämmöisiä loppurunoja koitetaan saada niin kuin 7 kirjaksi. Ja kaikki nyt varmaan tietää, no Lauri Viidasta sen verran on teatterilaisen kannalta, että hänhän tietysti oli kotoisin sieltä Vispalasta ja siellä hän sitten oli aika mahtavana. No, hän kävi keskikoulun siinä klassillisessa lyseossa ja sitten hän kävi rakennuksilla töissä ja sanoi, että päivää, minä olen Lauri Viita, minusta ei puhuta vielä, mutta minusta puhutaan vielä. Että se oli tällainen ajattelutapa sitten. Ja no sodassakin hän kerkisi olla ja no naimisissa oli tämmöisiä pikajuoksijattaren kanssa ja ja sitten hän kävi siellä Mäkelän piirissä, missä oli myös tämä Väinö Linna. Ja kyllä muistan sitten, kun Lauri Viidan moreeni tuli Tampereen teatteriin, niin kyllä hän ylpeänä toi Väinö Linnan kanssa katsomaan. Kyllä minuakin näytetään. Kyllä tuli katsomaan. Ja tämä itse asiassa semmoinen Tampereen teatterin näyttelijä silloin, kun Yrjö Järvinen alkoi taistella niin kuin Lauri Viidan puolesta ja sitten niin hän ajatteli, että hän ikään kuin tämä mystiikka vei hänet suoraan etelään. Että ei siis juurikaan ei itään eikä länteen, vaan aivan suoraan etelään. Minne hän tuli? Hän tuli Ateenaan. Ja siellä Ateenassa hänellä oli matkalaukussa moreeni. Ja hän löysi paikan, joka aivan muistutti Pispalaa. Hei, tämä muistuttaa Pispalaa, vähän parempi ilmasto tai ainakin lämpimämpi, että hän alkoi siellä tätä moreenia sitten niin kuin sovittaa.
Ja siitä ei oikein siellä Tampereen teatterissa heti sillä tavalla innostuttu, että ei edes isäni, joka oli siis Piispalasta kotoisin ja oli sitten teatterin johtaja, niin oikeastaan se Yrjö Järvinen sai sitä niin kuin vähän tollaan. Ja tähän aikaan sitten Lauri Viita oli Kellokosken sairaalassa hoidettavana siis psyykkisistä syistä. Ja sinnehän nämä lähti sitten isäni ja Yrjö Järvinen. Ja siellä oli sitten tämmöinen eräs mielisairaanhoitaja, joka harrasti runonlausuntaa ja muuta. Ja oli oikein innossaan, kun kaksi tämmöistä teatterimiestä tulee. Ja hän laittoi sitten 4 tämmöistä kahvikuppia ja pullaa. Ja toi mielessä, niin Viita sanoi, mitä, aioko säkin tulla tänne? Ota kippos ja häivy. Ei vähän sen kanssa juttele mitään. Ja no sitten ne rupes katselemaan sitä mureenia, että josta ei kai siitä vaan mitään murejuttua tule. Että mure ei. Ja ei sitä ollenkaan ole ajateltu näyttämölle. Että olen aina luullut, että näytelmä on novellin sukulainen, mutta ei ole tämmöistä se loputtomia. No sitten kun se loppujen lopuksi sai jotenkin, että se esittäisi, niin se rupesi vainoon sitä Yrjö Järvistä. Eikä sinä esitä sitä Iisakki Niemistä. No en. Niin et sä ollenkaan ole semmonen tyyppi. Kuule, kun sä oot tommonen kova ja terävä. Että sulla on aivan toisenlainen tyyppi pitäisi. Joo, en minä se vaan. No sitten se loppujen lopuksi saatiin ja sinähän Seppo oli Paavalina. Ja sä ajoit partaa siinä näin. Partaa siinä ja noin. No sitten niin mä kerran vuonna 64 niin sitten tulin kotiin ja siellä aina isä joskus hän järjesti semmosia yllätyksiä. Mä tulin sitten sinne niin joku vieras setä, mä olin 10-vuotias siellä. Niin isäni sanoi juhlallisesti, Aleksis Kivelle et voi sanoa päivää, mutta tässä on Lauri Viita. Et se oli niin kuin isän perintö, niin paljon muuta perintöä olekaan. Mutta niin, no joo, se oli niin kuin tällainen. No sitten sitä ruvettiin harjoittelemaan ja hänhän sitten kovasti kävi siellä harjoituksissa katsomassa. Ja Sinisalon Veikkokin laitettiin sitten nauhalta esittämään sitä alkua Vaarojen, Kumpujen, Harjojen, Lovitse tämä. Ja kyllä se sitten muistaakseni 36 kertaa jotakin se taisi mennä ja vähän sitten semmonen. Mutta sitten, kun täällä että huh, mikä isä vähän jo, että päästiinpä nyt tässä, niin se tulee iloisena sieltä. Hei, tässä on seuraava näytelmä. Joo, tässä, että ruvetaan tekemään. Juu. Ja isästä rupesi lukea, että ei tämä nyt kyllä oikein tämä. Ja mä muistan, mä kuulin niitä neuvotteluja ja sitten se sanoi se Viita, että taidanpa tehdä romaanin, että hän tekee sitten romaanin. Ja näin syntyi Entäs sitten Leevi? No sitten tämä jäi vähän semmoiseen ikävään vaiheeseen, siis se, että tämän kun Tampereen teatterin kannalta, niin sitten isäni, se oli tämä joulukuu, mikä tuossa sanoo, vuonna 65. Yhtenä aamuna hyvin aikaisin soi puhelin ja siellä sitten oliko se Ilta-Sanomat vai Iltalehti, niin sanoi, että Lauri Viita on kuollut, että voisitteko lausua muistosanat. Niin se sanoi, että odottakaa pari minuuttia, älkää sulke, kun isä pari minuuttia mietti ja sitten se lausui suoraan. Ja ne tuli siihen lehteen, eikä huono tokkaa mun mielestä. Ja näin ollen. Sitten Lauri Viita on Tampereen teatterielämässä myös Työväen teatteriin ilmestynyt moreeni. Ja hänestä on tehty näytelmää ja hänestä on monet sitten lausunut. Tietysti ennen kaikkea Veikko Sinisalo, mutta myös Ahti Jokinen ja monet muutkin. Mutta tämmöinen oli Lauri Viita. Oikein mukavaa, että tulin. Niin sen voin sanoa, että harva ihminen on ainakaan minun, vaikka olin 10-vuotias, tehnyt niin miellyttävää, semmoista karismaattista vaikutusta. Hän oli erittäin miellyttävän tuntunut. Joo, näin. Kiitos. Tuli lämpiössä, kun harjoiteltiin tätä moreenia. Ja meillähän oli semmoinen ihailijaryhmä. Mäkin osasin ulkoa jopa Lauri Viidan runoja joitakin. Niin. Eli tässä oli sillä tavalla mun ikäisten tamperelaisten miesten suosikkirunoilija, joka nyt runoja millä lailla luki. Ja meillä oli samaan aikaan ollut pienellä puolella Meteori-niminen näytelmä.
jossa mä olin näytellyt. Ja siitä oli kritiikit tuli ja mä luin aamulehdestä kritiikkiä siitä näytelmästä. Ja Lauri Viita sanoi mulle, että mitä susta kirjoitetaan? Mä luin sitä, mitä minusta sanottiin ja se oli kiittävää ja niin poispäin. Niin hän sanoi, että sehän on hyvä. Sehän on todella hyvä toi sun näyttelijän ammatti, tiiäksä, se on kiva siitä mielessä. Se on hieno ammatti siinä mielessä, että teidän nimenne on aina lehdissä. Vähän väliä. Mutta sä et tiedä, miltä se tuntuu, kun sä vuodesta vuoteen kattelet, luet lehtiä, etkä nimeä siitä löydä. Ja mä olin ihan järkyttynyt, mä tätä mun idolini siis. Se kärsi tämmöisestä. Se oli sitä, se jatkuvasti ja se oli todella totta, että meillä oli ensi iltaa vähän väliä. No niin, tässä on hyvin erilainen runoilija sitten, mutta tamperelaiseen teatterielämään kuuluu kovasti hänkin. Ja tietenkin kyse on Eeva-Liisa Mannerista. On muuten jännää, että jokseenkin samaan aikaan kaksi tuommoista, jos mä nyt oikeassa olen, niin vielä Viipurissa syntynyttä kirjailijaa, niin suomensi Hamlettia. Meri ja Manner. Joo, Meri ja Manner, kyllä. Meri ja Manner. Ja Eeva-Liisa Manner tietysti oli viipurilaistyttö ja hänen isänsä oli ja kustannustoimittaja, mutta vähän niin kuin jätti tämän tyttönsä ja hän oli isovanhempiensa. Tämä isovanhempi oli tämmöinen pianonkorjaaja, mikä hän oli ja hän eli siellä Viipurissa ja sitten tietysti oli tämä hyvin traaginen se sota siirtyminen siitä ja hän kirjoitti siitä kirjan tuommoista vähän tavanomaisempaa runoutta. Ja hän tuli sitten myös konttoristiksi ja siellähän Kangasalan lepokodin emäntä tämä Martta Aarnikotka ja Olka sittemmin Adler Tyrkkö, niin sitten vähän otti häntä huoviinsa ja meillä täällä kun olen tuolla Kangasalan lepokodissa hommissa, niin meillä on Eeva-Liisa Mannerin oma mökki. Hän tapasi sillä tavalla, että hänellä piti olla joku tämmöinen niin kuin sosiaalinen yhteisö, mutta hänen piti olla samalla siitä erilleen. Ja näinhän siellä lepokodissakin oli. Sitä ennen Orivedellä erittäin kamalissa olosuhteissa on tämä matka syntynyt 1956, joka oli tämmöinen käänne suorastaan. No Eeva-Liisa Mannerista tulee se mieleen, että no tietysti tämä tavaton originellius, mikä siinä oli, mutta tähän loppujen lopuksi ei oikein mihinkään ollut niin kuin tyytyväinen aikaansaannokseensa, että aina piti saada niin kuin parempaa. Ja se on nyt aika järkyttävää ja aika onneton ihminen suoraan sanottuna, että en vaihtaisi osia kyllä, en. Enkä Lauri Viidankaan kanssa, mutta ennemmin sentään Lauri Viidan kuin tämän. Kyllä se aika kauheita. Mutta ja olihan hän sitten hän paleili hirveästi siis täällä Pohjolan ilmastossa ja niin hän muutti Espanjaan ja yhteen aikaan hänellä oli Espanjan pikku kesämökillä oli 11 huonetta ja 4 makuuhuonetta. Oli juu. Ja sinne tämä Saara Hildén häntä järjesti, mikä me nyt oltiin juu. Mutta se oli aivan semmoista. No siellä näistä 4 kylpyhuoneesta yksikään ei pelannut, siis mitkään putket ei pelannut ja tälle vessat ei vetänyt ja kaikki aivan näin. No sittenhän tämä aina välillä tuotiin tuolla Nokialla, on semmoinen hyvin suuri talo sitten, niin häntä sitten sinne aina välillä haettiin ja kun hän ei osannut ilmeisesti minkäänlaista ruokaa niin kuin laittaa, ei yhtään mitään. Ja kerta kaikkiaan, että olisi nähnyt nälkää, ellei olisi ollut näitä, lepokotia näitä. No mitä tulee näihin hänen näytelmiinsä, niin Arvi Kivimaa sanoi, että en innostunut poltetusta oranssista, kuten olin innostunut uuden vuoden yöstä. Sanoin, se on sairas kertomus, mutta jokainen ihminen tekee näitä virheitä. Kun Tampereen työväenteatterin kellariteatteri vihittiin käyttöön ja Ossi Kostia sanoi, että tuntuu kuin olisin istunut yleisön syliin, sanoi. Niin tällöin oli Eeva-Liisa Mannerin uuden vuoden yö.
Ja siinähän oli Veikko Sinisalo mukana, Ossi Kosti ja ketä siinä oli. Ja se oli hyvinkin hyvä. Harri Kaasalainen, hänen ystävänsä, oli siinä niin kuin mallina yhdelle onnettomalle juhlijalle siinä. Ja se meni. No sen jälkeen ilmestyi tämä Poltettu oranssi. Ja sitä tosiaan Eino Salmelainen ei oikein pitänyt, Arvi Kivimaa ei pitänyt ja Veikko Sinisalo ei pitänyt, vaan se sanoi, että hän ei niin kuin ymmärrä, että minkä takia tämmöinen otetaan ohjelmistoon. Mutta sitten kun se 300 kertaa veti sen lääkärin takin, niin kyllä se vähitellen rupesi, että kai jotain sitten on, että se aina vaan tulee. Ja vaihtui sitten pääosan esittäjäkin, vaihtui kaksi kertaa, että siinähän oli Kirsti Vallasvaara, Marjukka Halttunen ja joku... Marjukka Halttunen aloitti. Marjukka oli ensimmäinen. Kirsti Vallasvaara. Tuira Salenius oli sitten vielä. Jot kolme piti olla peräti. Ja... Kaikki oli aika pitkään. Joo, kyllä. Että se oli tämmöinen hyvin. Ja hänellä on tämmöinen hyvin erikoinen. Koinen, että kun mä tein Kangasalan lepokodin ihmisistä tämmöisen aakkosellisen luettelon, niin kuvitelkaa, että siinä on ensin niin Manner, hevostyttö jos kuka, sitten Mannerheim, hevospoika jos kuka. Onko näin? Tällä tavalla. No tällä hetkellä Eeva-Liisa Mannerista on tehtään kirjaa. Onko se nyt Maria-Leena Pornako tämä nimi? On hänen kanssaan vähän ollut yhteistyössä ja antanut vähän tietojakin ja avustusta siihen. Ja, että nyt hänestähän on kirjoitettu useita kirjoja, mutta luulen, että niitä tulee lisää. Tästä patsaasta. Tämä on hyvin jännä, että tässä ensin oli hyvin vaatimaton patsas, siis hautakivi. Niin vaatimaton, että Suomen Kirjailijaliittoa jo hätyyteltiin, että sen pitäisi kustantaa nyt jonkinnäköinen. Ja Jarkko Laine sanoi, että kuule, ne kirjailijat tekee sillä elämäntyöllään ne patsaansa, eikä tarvita tämmöisiä patsaita. Ja... No sitten tämmöinen kuin Eeva-Liisa Manner seura, no sitä oli johtotehtävissä tämä Sanna Majanlahti, eli juuri Maija-Liisa Majanlahti, Mikko Majanlahden tytär. Ja näin ollen tämä 2016 Eeva-Liisa Manner seura sai sitten tämmöisen, jossa on, tässä lukee, että kirkas varjo tuulen keinu. Ja tämä on siis lasia ja näin. Ja nyt on näin, että tämä oli erittäin vaikea tehdä tässä. Siitähän niin kuin valettiin, siis tässä pitäisi olla lasia ja kovaa ja näin. Tehtiin kolme valosta ja ne kaikki epäonnistu. Niin sitten tämä seura vaan tuumi, että Eeva-Liisa Manner ei koskaan mihinkään muottiin tahtonut sopeutua. Mutta kai se neljäs kerta sitten niin kuin onnistui. Ja niin meillä on sitten tämä pro-poesia tässä. Kirsikunnas ja Mairi Marttikainen, jotka oli hänen ystäviänsä, niin onnistuneet niin kuin saamaan hänet siihen, että hän käy, että hän jotain edes syö. Kyllä, niin hän kyllä. Se sen aamupuuronsa. En tiedä montako kertaa tapahtui, mutta onneksi mainitsin sitä Mairi Marttikaisen, nimittäin hän hommasi, siis tässä on Mairi Marttikaisen, kun se nyt äiti vai isoäiti. Siis tämä Marttikaisen, Marttikaisen tämä hauta ja sitten kyllä ehdotettiin muitakin hautoja hänelle. Tämä on sitten tosiaan näin. Joo, tästä jos jonkinmoinen filmi tuli, niin tämän pitää loppua siihen, mistä tämä alkoi. Eli mä kysyin, että mikä Tampereen teatterilla ja tuolla portilla oli yhteyttä, mutta mikäs Tampereen teatterilla ja tällä Siunauskappelilla on yhteyttä.
se, että ne on valmistunut suunnilleen juuri samaan aikaan. Tampereen teatteri ja tämä, ja ettekö huomaa, jos oikein niin kuin ajattelette, niin siinä on henkeä kummassakin sitä samaa. Mutta tämmönen.